Oikein lämpimästi tervetuloa arvon pelikansa pitkän tauon jälkeen pelailujen pariin. Se on Merkur linjoilla vihdoin viimein torstaina 7. kesäkuuta ja kello on 16.18. Pelaillaan Mass Effect 3. Huhhuh. Pitkään on tehnyt mieli tosiaan pelata. Tää viikko nyt on ollut sen verran kiireinen, että mä joutuu aikaisemmin lähteä töihin ja ei sen vuoksi ole kerennyt, koska mä herään aina niin myöhään, koska mä valvon niin myöhään. Eipä siinä enää sen kummempaa selittelemistä. Kuppi kahvia messissä. Ja mä tosiaan vilkasin journalia tässä. Mä en hirveän pahasti niin muista mitä meille tähän viimeksi jäätiin, mutta niin journali kun katoin, niin täällä meillä on. Tadadada! Lähtee hommat liikkeelle. Woo, shit. Elikkä nämä tärkeimmät tehtävät tällä hetkellä ilmeisesti on asareita. Pitää jotain käydä niitä distress signaaleja, eli tarkoitan jonkunnäköinen häiriösignaali vai joku vastaava. En tiedä. Ja sitten Perseus Veili, eli Quarian Fleet offer both technical special support ships to assist with the critical. Joo, eli asarit ja Quarianit on tällä kertaa meillä nyt niinku juonessa tärkeimpänä ja sitä mä mietin, että mitä mä tuun tekemään, koska mulla on näitä saatanan random juttuja täällä ihan käsittämätön määrä. Muutama Cerberus-tehtävää löytyy, mikä on ollut kauan sillä Citadelis. Löytyy paljon kaikkea juttuja Dekuuna. I'm confused. Nimbus Cluster Liberation. Ennen kuin tiedä. Lähdetään kattoon. Ja mulla tosiaan mulla nyt tällä viikolla ois ollut aina siis niinku pieni aika pelata. Esimerkiksi tätä multiplayeria, että oltais saatu sitä vähän tehtyä, mutta mä en tosiaan oo sitten niinku jaksanut pelata yhtään sitten niinku sitä. Niin meillä nyt on tilanne se, että meidän Galactic Readiness on laskenut takaisin siihen 50%. Eli kaikki multiplayer-työ on tehty nyt niinku turhaan. Tai se yksi pelailukerta. Ja se tosiaan ei se niinku kommentissakin sanottiin, että siihen riittää ihan hyvin, että matsi per päivä luultavasti, niin saataisiin sitä eteenpäin. Mutta mä en ole tosiaan sitä saanut yhtään. Niin sen takia mä pikkasen pelottaa mennä tuota juonta eteenpäin, että jos siinä rupeaisi tapahtumaan jotain, että oletkin loppuratkaisussa. Ja sit se on silleen, oh shit, me ei ole valmiit. Niin tää näyttää hyvältä, että ollaan päästy ton minimiun yli. Ja ja ilmeisestikin siis tää nyt mä niinku ymmärsin oikein, mä osaan pikkasen siellä parissa kommentissa hakata vasaralla päähän, mutta jos tää readiness rating olisi 100, niin silloin meillä olisi tän harmaan määrä, eli silloin meillä olisi palkki täynnä. Mutta kun se on 50, niin meillä on tän verran. Näin se ilmeisesti menee. Mä en tiedä selitinkö mä jossain aikaisemmin, mutta anyways. Mutta tuttuun tyyliin vedetään pieni kierros, koska Hottis baby Ashley Williams on saapunut myös tänne. Lähdetään etsiä, missä kyseinen daami pyörii. Ja katsotaan samalla, että millainen fiilis muilla miehistön jäsenillä on. Niin, Udinahan tosiaan petti viimeksi. Me Ashley sen siitä sitten ampui. Ja ilmeisesti siinä tuli kommentti, että jos what do you want, man? Käänny nyt siihen päin. Come on. Ei nyt se ei halua enää mitään. Ihan käsittämätöntä. Mikä juttu tää nyt oli? Yeah. Kaivas sitä silmää. Commander, I've got a lead on something interesting. Have you got a minute? Totta kai mulla on Special Trainerille. Niin jos me oltais, siinä oli Renegade-valinta, että me voitais siinä vaiheessa kun kaikki tähtäis Udinaa. Jos me oltais otettu se Renegade, niin siinä olisi ollut hyvin iso chance ilmeisesti, että me oltais ammuttu Ashley. Elikkä siinä mä ajattelin, että se Renegade on tavallaan se, että me ammutaan Udina. Vaikka se nyt sinänsä ei ole Renegade-juttu, mutta me ilmeisesti oltais sitten vähän niinku oltu Udinan puolella jokseenkin ammuttu Ashley. En tiedä. Hyvä, ettei niin käynyt. Commander, I found something you need to see. Yeah, buddy. A group of Cerberus scientists cut ties and fled. Perhaps they finally realized they were on the wrong side. We don't know what they were researching, but they were among the Elusive Man's top scientists. They could help build the Crucible.
eli ilmeisesti Cerberuksen top scientist, eli tiedemiehiä on tärkeä tyyppejä, on ilmeisesti kääntänyt selän Illusivemanille. Tässä on sitä If We Can Trust Them, se kuulostaa erittäin hyvältä tässä, mutta mä uskon, että tämä Renegade-vaihtoehto, niin se luultavasti heittää se jotenkin silleen, että you stupid bitch, tätä vastaavaa. Joten that's good idea, mutta mä otan varauksella pikkasen, koska Cerberus ei tähän mennessä hirveän ystävällinen meitä kohtaan on ollut. Maybe we could recruit them. Lots of Cerberus people think they're doing the right thing. I know I did. And you were right, Commander. Whatever crimes Cerberus is committing now, I was on Horizon when the Collectors attacked. Really? Yes. I was visiting my family during a university holiday. While the Alliance was running studies, you were saving me and my family. Has the Alliance tried to make contact with the scientists? They've been unable to find them, but they're searching. As is Cerberus. I've been monitoring Cerberus communications. I've charted signal frequency from various Cerberus cells by location and cross-referenced known ship movements. You found them? I believe so, yes. Nice work. Put it on the map and I'll give it a look. It's on the map now, Commander. Thanks. Okei, sellaista. Tässä on hieno huomautus täältä kameran tältä puolen, että mä tosiaan kissalla, jos noita leluja, niin täällä se pelaa tällä vanhalla rikkinäisellä hiirellä, että ole hyvä vaan. Käydään tsekataan sähköpostit. Game Night, se kuulostaa tärkeimmältä. From Stephen Hackett. Shepard, as promised, is to what we have on Kyleg. From Alliance Records, Shepard Kyleg dossier, Stephen Hackett. Kyleng, data system, Alliance military, November. Details faked. Terminal system patrol, action cluster patrol, middle. Right accident to build company. Received N7 designation from Interplanetary Compact Academic. Mehän ollaan kanssa N7. Arvonimet tai sen jutun saatu, että mehän ollaan niinku tosi pro. Sitä se ilmeisesti tarkoittaa. Chance of first kill murder. Dishonorable disgrace. Okay. Cerberus intelligent. Escape from the prison and okei, eli ilmeisesti on syytetty jossain vaiheessa murhasta, ja se teki murhan, ja Illusiman sitten auttoi hänet pakoon. It's one of the modifications to include Cerberus Phantom class implants. Okei, joo. Got a minute. From James Vega. Hey Commander, just wonder if you get some time to near future, nothing critical, just want to chat. Vega, ja se on James, eli se on hauis. Kyllähän meillä hauikselle on. Mennään vähän niin käydään salilla itekin. Durlesh Mall. Aris Victus. Commander Shepard. Cerberus just abused Turian cruiser full of high-ranking hierarchy officer. Yllätys, että nuo Cerberus. Miten ne kerkee joka paikkaan? Luultavasti et tule pelastaa meidät. Hope lives. From Urtnot Bagara. I ran the Kilpik Valley of Tuchanka. I wish you would see this. Watching Krokan pour across the entire planet. So many of them. Let's count there. We're finally free. The age of suffering is over. Never again will Krokan be able to give birth. Never again. Blah blah blah. Mitä tää kissa nyt pyörii täällä? Tää on niinku mun jalan päällä. Menee tuon hiirensäkkaan ihan käsittämättä. New article on Cerberus from Alice Networks. Blah blah. Escape. The shuttle was carrying children, a true number. A high number. Okay. Meet me at the bar.
from Jack. The students are kicking ass and taking names and keeping the Borgit blowing shit up in the field. Joo, käydään Jackin kanssa baarissa. Your cabin, sit on interview. The network kind of Corny attacks either library asking about Udina's death. Can I get that out? Okei, eli Diana on meidän cabinissa. Saman trainer. Take it and speak with civilian and love to commander Shepard kills between mission and trainer. Okei. Sä oot siinä vieressä. Miksi sä lähetit mulle sähköpostia? Sä oot voinut kysyä vaan että mennäänkö pelaa pokerasta? Yeah, miksei. My project from Lear. Something I'd like to show you. Okei, eli täällä nyt on hirveästi tavaraa tullut. Tässä mitä meni? Varmaan puoli tuntia mä luin mun sähköpostit. Käydään kattoo mikä täällä keulassa ohjaamossa cockpitissa on boogie, niin kuin iso H kyselisi. Elikkä Joker ja The Turians will hold. Pound for pound, they're the best fighting force in the galaxy. Pound for pound is irrelevant, given the significantly higher mass of Reaper forces overall. That's why we're bringing in the Krogan. pound for pound on loppupeleissä aika turha So Cerberus listaus. wanted to go into politics, huh? Nice job shutting those assholes down. Didn't you used to work for those assholes? Something about leather seats? I worked for Cerberus when they were vigilantes helping the helpless. Now they're a little too mainstream. And evil. The important thing is that you kick their asses. And also that Ash aced the don't shoot your commander portion of the Normandy reinstatement test. Be nice. Go easy on Ash. She's been through a lot. Yeah, like drawing a gun on a superior officer, nearly getting the council killed. That's not gonna look good on the yearly performance review. Come on. Edie, sehän sun nimi oli. Hello, Shepard. Hello. What's on your mind, Edie? The destruction of the Reaper on Tuchanka. It is rare for a technologically superior force to be destroyed by an inferior one. Yeah, so now all we need is a gun that fires Thresher Maws. Ois se siisti. That was a joke. I'm sorry, Shepard. I was contemplating. The Reapers are more fallible than they proclaim. Despite its best efforts, the one on Tuchanka was destroyed by a worm. This has caused me to reassess the probable period of time before I am non-functional. You're worried about dying? In a sense. My processing power is consumed with calculations to help us combat the Reapers. But I can run those scenarios with the rest of the crew. May I ask you another question that troubled Jeff? Here we go again. What is the purpose of synthetic life? Aika niinku vaikee. Mä en tähän välttämättä osais vastata, mutta Shepard osaa. Whatever it wants to be, it to be. To be. Or not to be. It's not that different from organic life. A free-willed synthetic chooses what it wants. But the purpose of organic life is to preserve itself long enough to replicate copies of its genes in succeeding generations. My purpose is not so clear. The other successful synthetic life forms that I have examined for comparison are the Geth and the Reapers. There's more to organics. Reproduction isn't all there is. We find meaning in the work we do, good deeds we accomplish, love. I see. I will search my files on the biographies of humans to see if prominent figures follow the pattern you suggest. It appears many humans did in fact do so. That was quick. Gotta love quantum computing. Shepard, I will alter my processing power to give priority to your stated goals. Duty, altruism, love. Wait, you're just gonna turn yourself good? Can you do that? It should take some time. If I have further questions, I will speak with you again. Thank you. Joo, ei mitään. Se on aina ilo auttaa tietokonetta ihmistymään. Mä en tiedä, oliko tuo ihan sana, mutta ei se ole niin väliä. Elikkä mitä meillä nyt on, meillä olisi pokerilta siellä pelihuoneessa ilmeisestikin. Liara haluaisi nähdä meidät.
Sitten mulla oli haastattelu siellä meidän cabinissa. Ja Chuck ilmeen haluu jutella meidän kanssa. Eli lähdetään ja James haluu jutella. Meillä on hirveä määrä kaikennäköistä tekemistä täällä. Ei me päästä mihinkään tehtävään, kun me joudutaan höpistä näille. Mutta ei sinne mitään. Käydään Jamesille juttelemassa, katsoa mitä hänellä on mielessä. Hello. Hey, Commander. What? I knew Dino was a dirty bastard, but I never would have guessed he was that rotten. This whole war is loco. I mean, can't they all see how we need to work together? When people are scared, they're slow to trust. Sure, but... what's the point? Look, just so you know, I've got a new shoot first, ask questions later policy when it comes to politicians. Fair enough. That's it? Ei tullut sellaista hyvää kunnollista dialogia Jamesin kanssa heti sen ekan sparrauksen jälkeen. Engineering siellä ketään? Ei, mennään crew deckiin. Siellä löytyy ainakin Liara ja Chakcha. Pahoittelut. Vielä pientä sellaista limaisuutta. Joutuu vähän röhimään aina pois. Garrus. Shepard. Hell of a day. Udina loses his mind, the Citadel almost falls, and you almost had to put down a friend. Got a little tense there. If it had come down to it, could you have pulled the trigger? No. I don't see how. We start killing our friends and war turns into murder. But it doesn't always give us the easy way out, does it? At least Ash didn't have to join Caden. Let's hope he's looking out for us. This was his fight too. Yeah. Ja Tein on tosiaan lisätty nyt myös tänne. Elikkä tuttuin nimi siellä tällä hetkellä on Kaidan Alenko ykkösestä, Mordin Solus kakkosesta mukana ja nyt Tein Krios myös kakkosesta mukana. Onko tällä puolen? Ei nyt ainakaan näyttäisi tuttuin nimi olevan. Käydään Chakvasille höpisemässä. Mitä hänellä on mielellä? Joo, kyllä se onnistuu. Commander, an opportunity has come to my attention that may interest you. What's going on, Doctor? Refugees arrived at the Citadel recently in possession of military-grade medical supplies and equipment. In reviewing our inventories, I determined we have an excess of medical supplies to treat contagion, exposure, and malnutrition. They're equipped to help injured soldiers, and we have supplies to help suffering refugees? Precisely. Perhaps you could ply your charms to broker a trade. Why me? Isn't this something you could do yourself? War profiteering is running rampant, and these refugees are wary of the Alliance military. They didn't trust me. But you are Commander Shepard, the hero. Sankari! Right away. I'll find the refugees as soon as I can. Speak with Tactus. Many of the refugees near the Citadel docks look to him for leadership. Thank you, Commander. Okei, eli jonkunnäköinen tehtävä With ilmeisesti. access to their equipment and materials, I believe I could increase the effectiveness of our Medigel. Niin, jonkunnäköinen tehtävä nyt ilmeisesti taas kun lähdetään Citadelis käymään jossain vaiheessa, niin ilmeisesti lääkevarastoa hieman pystytään jakamaan. Käydään siellä Liaran luona. Liaratsoni. I have the latest reports on the Council, Doctor. Their security is in disarray, but it would still be weeks before we could attempt to position any agents in their personal staff. And it's far too risky after Udina's coup. Postpone those deployments. At once. Okay. I had something I wanted to show you, Shepard. Could we meet in your cabin when you have a moment? Siellä nyt on aika ruuhkaa siellä mun huoneessa. Siellä nyt on kaikki. Siellä on se Diana, se journali, ja sit siellä tulee Liara, ja sit siellä on varmaan Ashki, ja sit siellä iskee hirveä kissatappelu, ja sit Shepard vaan sille, että yeah buddy, let's do this. Ja sä täällä, hello! Good to see you. That's it? Good to see you.
Vittu mikä jälleen näkeminen nyt, kun on vähän... No niin. Onko täällä mitään? Ei, nämä samat tyypit. No, ehkä hänenkin aikansa tulee jossain vaiheessa. Huone täynnä muistoja. Kakkosessa tosiaan Dane oli täällä huoneessa. Ei mennä vessaan, se ei ole se juttu meillä. Yksin joutuu pokeriin mennä pelaamaan, ei siinä. Mä luulin, että se oli kutsu, mutta ei se näköjään ollutkaan sitten. No ei voi mitään. Mennään sinne meidän hissi tuolla. Vähän meinaa olla hukassa. Captain's Cabin. Katsotaan ketä kaikkea täällä nyt sitten on. Poppi ainakin se, jos ei muuta. Kalat voi hyvin, se on hyvä juttu. Pitkä tauko ollut, mutta meillä on automaatti, joka ruokkii. Ei mitään hätää. Avaruushamsterilla menee hyvin. Intercom use. Liara, you had something you wanted to discuss in my cabin? Yes, I'll be right up. Mitä se rakensi mulle? Come on in. Thank you. Could we sit? I've been thinking about the knowledge we gathered on the Reapers, and how easily it could be lost again. So, I put a plan in motion to preserve things for the future. What's this? A record of the galaxy. Information on the Reapers, relays, different cultures, and blueprints of the Crucible. But there's one entry I wanted your opinion on. Which one? Your own. I'd be honored to have your input. How would you like history to remember you? You sure it last 50,000 years is a long time for a computer to sit around. Please, I was an archaeologist. I know what I'm doing. I'm encasing these records in time capsules and seeding copies on multiple planets. And while it's not foolproof, the VI I'm installing has every translation and linguistics program I could find. So it's an information guide like Vigil on Ilos? Yes, I've been preparing it for some time. And it will be a privilege to guide the future discoverers of these records. Have you decided what you would like Dr. Tassoni to write in your entry, Commander? Ja totta kai niinku Paragon vaihtoehto olisi siinä, mutta sitten taas toisaalta kuten mä sanoin, mutta siellä kommenteissa tuli, että mun on turha huolehtia tästä, että tää ei ilmeisesti mene enää siihen suuntaan. En tiedä, mä haluan pelata varman päälle, koska siellä on kuitenkin Liara-faneja, jotka niitä kommentteja kirjoittaa. Meidän Shepardillamme on romanssinpoikainen siis Ashley Williamsin kanssa, joten mä en halua olla liian läheinen, tiedätkö, näiden muiden kanssa, joten tää kuulostaa ihan hienolta, että I'd like her to decide, mutta mä otan vaan, että just be honest, eli tällaisen neutraalin vastauksen tähän. Put down the truth. Good, bad, don't leave anything out. Let history be the judge. I'll give them the facts. Let me just delete all these breathless passages on your heroics. You writing anything I can't live up to? I can't help myself. You're a good friend, Shepard. So are you. You've been there for me too, Liara. No, I haven't. I wish I could have joined you back on Ilium. You made up for it. Well, I suppose I did just write your name in the stars. Kas näin, se meni ihan niin kuin nätisti, ei mitään lisää naisia huoneeseen, se näytti Trainor nyt olevan, plus sitten Diana tulee vielä. Okei. Ei siinä. If you're not doing anything, I've got a few hours free. Would you like to come up? What? Tuo kuulosti vähän irstalta.
Nyt Shepard ei mitään. Your cabin is gorgeous. I've seen apartments smaller than this. Well, Commander, ready to play? Play. I picked up a chessboard on the Citadel. GUI interface, not nearly as nice as real pieces, but this takes up less space. And I recall you delivered something that closely resembled a challenge. So, interested? I have a bad feeling. That's it? I have a bad feeling. This is a trap, isn't it? I'm just a simple lab scientist, Commander. I'm sure your real-world expertise will give you an edge. Toivottavasti tää nyt jää shakkiin. Ettei mitään ihmeellistä nyt lähdetä suunnittelemaan. Oh, come on! Come on, man! My word, Commander. It's almost as though you wanted to spare your pawns the indignity of living under my regime. In real life, that tactic would have worked. Well, in real life, one doesn't move on an 8x8 square grid. You know what I mean. The pawns are infantry. A good infantry line, like the Krogan, can take a charge like that. That reminds me of a joke. What's the difference between Commander Shepard and a Krogan? One is an unstoppable juggernaut of head-butting destruction. Yeah, I get it, that's me. And the other doesn't have a smart-ass comm officer to keep him in line. Ooh, that's even better than the number of testicles punchline. I'm glad you didn't run back to the lab, trainer.